Meidän yhteiskunta on muuttunut tosi vaativaksi ennen muuta työelämän kautta ja tosi moni lapsi turhaa odottaa aikuista, vanhempaa, jolla olisi aikaa, joka olisi häntä varten. Moni siitä selviää ja moni perhe ratkaisee sen omalla tavallaan, mutta ajattelen, että yhteiskunnallisesti tämä on jotenkin kestämätön tilanne. Itse ajattelen, että tämä on korkeintaan toista sukupolvea naisia, jotka yritämme selvitä sekä kodinhoidosta että täyspäiväisestä työssäolosta. Ja tällä on seurauksensa. Siihen tarvitaan kodinhoitopalvelujen takaisin tuomista tavalla tai toisella. Ja ennen muuta sen pitää kohdistua ennaltaehkäisevänä sinne, jossa näyttää, että ei omilla pärjää. Se on ennaltaehkäisevää ja se on inhimillistä ja myöskin taloudellista se avun antaminen ennen kuin on liian myöhäistä.